Tässä videossa kerron Kenwood yleiskoneen korjauksesta. Laitteen on vanhempani ostaneet joskus 70-luvulla ja se on ollut lähivuodet käyttämättömänä. Laitetta käynnistettäessä kuuli, että moottori pyörii, mutta liike ei välittynyt vaihteistopyöriin. Avasin kannen ja huomasin, että tämä valkoinen muovinen pyörä pyörii hihnan välityksellä, mutta liike ei välittynyt tämän pyörän akseliin. Akselin pää oli kierteillä kiinni tässä harmaassa metalliseoksesta valmistetussa pyörässä. Samanlaista hieman pehmeätä metallia käytettiin aikanaan paljon. Totesin, että tästä harmaasta metalliosta olivat kierteet hävinneet. Yritin hankkia vastaavaa varaosaa, mutta niitä ei enää saanut. Otin sitten pienen 12 voltin porakoneen ja laitoin siihen timanttipään, jolla kaiversin loputkin kierteen jäännökset ja suurensin reikää niin paljon, että sain siihen sovitettua kierrettä vastaavan mutterin, jonka kiinnitin tekemääni kuoppaan plastic puttingilla. Olin jo aikaisemmin huomannut, mikä on ollut alkuperäinen vika. Eli vanha vaseliini vaihteistossa oli kovettunut niin paljon, etteivät hammaspyörät päässeet pyörimään. Yritin ensin ruuvitaltalla poistaa vaseliinia, mutta se ei onnistunut. Vein vaihdelaatikon puolikkaat vuorotellen ulos ja lämmitin niitä lämpöpuhaltimella, jolloin vaseliini hitaasti valui alla olevan levyn päälle. Pientä siistimistä tein vielä ruuvitaltalla. Valitettavasti minulla on aika vähän kuvia työvaiheesta, koska alkujaan en ajatellut tehdä tästä videota. Lopuksi täytin vaihdelaatikon uudella vaseliinilla ja kone lähti toimimaan. Saattaa toimia vielä toiset 40-50 vuotta.